Heippa dei! Mä tulin nyt tänne YouTubingin puolelle teille kertomaan teille, jotka ei siis niin kuin seuraa mua muualla someissa, maailman tileillä tai mun henkilökohtaisia someita tai mitään. Tai sitten on mennyt jossain niin kuin ohitte. Ja näin, nää tällaiset kuulumiset, mutta mä tulin tosiaan tänne YouTubeenkin nytten tällaisten kuulumisvideon parissa niin kertomaan teille, että minä ja Lumi olemme tämän vuoden 2024 vuoden keväällä kautta kesällä muuttamassa tästä mökistä meidän kylän keskustaan. Eli tavallaan niin kuin toisin sanoen niin kuin omilleen sillä, että kyllähän me nyt niin kuin tässäkin asuessa asutaan niin kuin omillaan. Et onhan meillä ollut koko tämä 5 vuotta niin kuin aivan oma koti tässä. Että, niin kuin, että kotihan tämäkin on siinä missä muukin. Et oma koti meillä on tässä, mutta niin kuin tavallaan sillä tavalla ehkä omilleen joo, että me muutetaan niin kuin kauemmaksi mun vanhemmista. Että me ei olla enää ihan samassa pihapiirissä, että me ei olla ihan niin kuin näin naapurissa, että niin kuin näin lähellä ja näin. Ja siis aina kun mun äiti on käyttänyt sanaa, että me muutetaan omilleen, niin mä oon aina niin kuin tarttunut ja sanonut, että älä käytä sanaa omilleen. Ollaanhan me nyt tossakin asuttu, kun meillä on ihan oma koti tossa. Ja näin, että mä en ole tykännyt käyttää sitä sanaa, kun me muutetaan, mutta siis on se periaatteessa siinä mielessä oikeassa, että me ei olla silloin päivittäin tekemisissä, me ei olla niin kuin näin lähekkäin, niin onhan se siinä mielessä omilleen ja tällaista. Ja me ei muuteta ihan mihin tahansa, me muutetaan mun edesmenneen isomummun rintamamiestaloon, eli perheen sisällä menee edelleen nämä asunnotkin, missä me asutaan Lumin kanssa. Eli mun pappa rupeaa niin kuin vuokraisännäksi. Ja tällaista. Ja näin. Niin perheenjäsen on sitten vuokraisäntänä. Ja tosiaan se on me kutsutaan sitä niin kuin mummulaksi vielä. Et sit kun meidän Lumi siihen muutetaan, niin ei voi enää sanoa mummulla. Pitää keksiä joku muu nimi. Ja näin, mutta siis kun mummulla on niin kuin ainoastaan mun papan omistuksessa, koska mun pappa on kautta oli niin mummun ainoa lapsi. Ja näin, niin sitä ei omista täälläkään kukaan muu kuin mun pappani, kun sai perinnöksi tietenkin, kun mummun lapsi on. Ja näin, niin on meidän vuokraisäntä sitten ja näin. Ja tosiaan meillä piti olla nyt niin kuin sossupalsu nyt tammikuussa, mutta sitten se siirtyi vammaispalveluun estymisen vuoksi. Ja näin, että kun aikaisempiin palavereihin, niin ei ollut väliä, tuleeko vammaispalvelu vai ei. Ja tällaista. Mutta tähän palsuun tarvitaan vammaispalvelu, koska vammaispalvelu rahoittaa päättää sit niin kun sen, että kuka rupeaa mun perhetyöntekijäksi, rupeeko siihen mun vanha vammaispalvelun perhetyöntekijä, joka me mulle niin kovasti halutaan, vai ryhtyykö siihen joku muu. Ja näin, niin kun mulle tulee perhetyö niin kun vammaispalvelun kautta, että mulle ei tule lastensuojelun kautta, ja tällaista, ainakaan pelkästään, niin siihen tarvitaan vammaispalvelu kanssa siihen palveluun, niin se on nyt sitten näkymin helmikuussa. Ja mikähän ei siis ole varmaa ennen palsua, mutta siis niin kuin näillä näkymin siis joo. Hiukset kuudellekin kummin repinto. Niin näillä näkymin siis tosiaan mennään näillä suunnitelmilla. Mikään muuhan ei ole. Ainoa mikä tässä on varma on se, että minä ja Lumi muutetaan kahdestaan. Että ei ole niin, että joko me ei muuteta tai sitten pelkästään minä muutan, vaan minä ja Lumi muutetaan. Se on niin kuin ainoa mikä tässä nyt on niin kuin varmaa, ellei mitään hirveän merkittävää satu ja tällaista. Mutta siis niin kuin just se, että miten, että
miten niin kuin, että saadaanko tuohon mummulaan muuttaminen, niin saadaanko se onnistumaan ja miten Kela-asiat ja näin, niin ei, ei ole niin kuin, mikään ei ole varmaa ennen kuin on tosiaan ollut se palsu, mutta siis ei niin kuin, kukaan meistä ole nähnyt mitään estettä ja tällaista, etteikö me just niin kuin, tuohon asuntoon muutettaisiin missään Kela-asioissa. Että ehkä niin kuin lähinnä se, että hyväksyykö, niin kuin, että niin kuin tuossa siihen mummulaan muuttamisessakin niin kuin lähinnä se, että hyväksyykö Kela niin kuin ne rahalliset menot niin kuin, tai maksamaan mulle niin kuin, niitä tukia ja niin kuin, tai sen verran niin kuin, tukea ja niin kuin, niitä rahallisia menoja, mitä siinä mummulassa asumiseen menee. Ja näin, mutta ennakkoonkin on jo keskusteltu ja näin, että mun pappa ei sit mitään ihan hirveitä halua. Ja tällaista, että hän ei tarvii ihan hirveitä siitä. Ja tällaista, ja sitten niin kun, sillä lailla koitetaan sumplia ja näin, koska nehän on Kelassa tosi tarkkoja, että paljonko ne maksaa asumistukea ja ynnä muuta tukea, niin kun, tämän kokoiselle perheelle, eli yksi aikuinen ja yksi lapsi, niin nehän on Kelassa näistä tosi tarkkoja. Niin lähinnä niin kun se just, että suostuuko Kela sitten niin kun maksamaan tämän kokoiselle perheelle sit sen verran, mitä siihen asumiseen menee, mutta ei me oikein nähdä siinä sitten niin kuin tavallaan mitään ongelmaa sitten, että miksei, koska niin kyllä sen kun saadaan niin kuin sumplittua ja tälläin. Mutta tosiaan näillä näkymin oltaisiin menossa ja näin niin kuin eteenpäin, ja mä siitä ajattelin, että mä voisin kuvata teille muuttovlogia, ja sit kun me ollaan muutettu, niin mä voisin kuvailla just, että miten meillä on mennyt, ja mä voisin aloittaa taas My Dayn kuvaamista ja kaikkea tällaista, että te sitten kun näette myös siinä, että miten niin kuin on mennyt meidän arki, kun ollaan muutettu ja tällaista ja näin. Sit saa hyvä matskuu. Ja sitten just niinku muuttovlogit on tosi niinku hauskoja sitten, että vähän siinä sitten muuttohässäkän keskellä kanssa sellaista vlogia. Ja näin. Ja voin tässä miettiä, että mitäs muuta kuulumisia meillä on. Ei meillä oikeastaan mitään sen kummempaa. Mä oon tällä hetkellä edelleen tökyytymyseläkkeellä lumiopäiväkodissa ja näin, ja lumipäiväkotikin muuttuu sitten sillä tavalla nykyisestä, että kun nyt se on niin kuin 10 tonne 5 niin kuin merkitty, vai varttia oli 10-5 merkitty päiväkotiin, mutta me viedään aina mun äidin työaikataulujen mukaan. Välillä me viedään 10 ja välillä 11. Ja sit me haetaan yleensä mun iskan kanssa 3 jälkeen lumi. Ja tällaista. Ja maanantai, että lumi on aina suunnitellusti kotona, koska mun äiti on kotona. Ja aika usein, niin kuin vaikka se on torstaina merkitty päiväkotiin, niin se on aika usein myös torstaina kotona. Ja tällaista. Niin päiväkotiasiatkin muuttuu sit sillä tavalla. Me muutetaan, lumi on joka arkipäivä päiväkodissa, ja sitten kun nähdään, että miten meillä on lähtenyt siinä käyntiin meneen noja, että meillä on niin kuin rytmit ja kaikki niin kuin kohillaan ja kaikkea, niin lumi olisi silloin 9:00 joko 3 tai 4 päiväkodissa. Ja näin. Ja tosiaan joka arkipäivä, että näin mä oon suunnitellut, että kerran kuukaudessa voisi olla semmonen vapaa-päivä, tehdä jotain kivaa, esimerkiksi uimahalliin mennään ja kaikkea tällaista, että voisi kerran kuukaudessa pitää sellaisen vapaan. Ja tuommoista. Ja lumi täytti tosiaan 5 vuotta. Ja näin tässä tammikuussa nyt. Ja näin, että aika rientää ja tällaista. Ja isoja muutoksia mulle ja lumille tulossa, totuttelua kahdestaan arkeen sitten ja kaikkea, että näin, että tämmöstä meille tosiaan nyt kuuluu, että mä ajattelin tänne tulla tällä niin kuin nopeasti nyt selittämään tämän, että jos
jos ei ole missään tullut vastaan näitä kuulumisia tai sitten just, että seuraa mua missään muualla kuin YouTubessa. Ja näin. Mä oon pahoillani myös, että videoiden kuvailu on tosiaan jäänyt. Mä olen taas hiljattain katsellut mun vanhoja YouTube-videoita, näitä maideita ja tällaisia, mitä mä oon niin kuvannut ennen Lumia ja silloin, kun Lumi oli vauva ja taaperoja, mitä näitä onkaan näitä vanhoja videoita, niin mä oon tosiaan pahoillani, että se on taas jäänyt. No tosiaan tämä arki. Ja sitten kun on nykyään noi Snapin mammatilit, niihin menee aika jo energiaa, noihin mammatileihin, niin tosiaan mua kannattaa tosiaan seurata mun ja Lumin arkea, kannattaa seurata. Meitä näkee mammatileillä nykyään kolmesti viikossa, kolmella eri mammatilillä. Näette mut kerran viikossa, te näette mut tiistaisin. Nyt on tiistai, niin te näette näin tiistaisin mun uusimmassa perustamassa tilissä erityistä arkea. Ja keskiviikkoisin sitten nuoret mammat ja perjantaisin teiniäidit. Ja näin, ja nämä on kaikki tosiaan mun perustamia. Mä en enää päivitä missään muualla kuin näissä mun omissa perustamistileissä. Mutta näin, niin niissä sitten näette myös meidän arkea, totta kai myös mun omassa henkilökohtaisessa Snapissa. Mutta ei mun nyt tässä ihan äkkiseltään näin mitään mieleen, niin mä tulin tämmösen nopean kuulumisvideon teille kertomaan. Kiitos kun katsoit videon. Ja tosiaan kannattaa olla kuulolla ja kaikkea laittaa tilaukseen. Jos et vielä tilaa, niin on tosiaan aktivoitumassa todennäköisesti tämä YouTubeinkin puoli, kun me muutamme muuttoblogista taas sitten justiin niin kuin lähtöisin niin maideita silloin tällöin ja tällaista. Mutta hei, se oli!